aina vähän orjan tappuraa. Veti kius. Tuttu polku vie pois valaistulta tieltä, tiedän. Tää tulee sattumaan. Ei, mä lähden kauppiin. Missä se vei? Maailma katselee, kun joka askeleella mä lyön mun varpaan kipukynnykseen. Silmissä mustaa hetket lisää tuskaa, nää mun huudot kaikuu tyhjyyteen. How much mun pitää vielä jaksaa, kerro how much. Ja niin kauas mä kannan ristin, sä voit tuoda naulat. Paidassa tuttu tunne, pojat matkal turmiolle. Tää on kärsimysten tie.